Moi, mä oon Valtteri Green Streetiltä. Ja mä oon Vihreiden vaatteiden Anniina. Me ollaan kyllästytty kertakäyttökulttuuriin, yritysten välinpitämättömyyteen sekä loputtomaan kasvuun ihmisten ja luonnon kustannuksella. Ja me haluttaisiin tehdä asiat toisin. Mutta pieninä toimijoina meidän on kauhean hankala saada aikaan suurta muutosta. Tämän takia me ollaan päätetty yhdistää meidän verkkokaupat. Eli 28.4. alkaen kaikki Vihreät vaatteet verkkokaupan tuotteet tulee löytymään Green Streetin vaateosastolta. Tämän lisäksi sieltä tulee löytymään paljon uusia tuotteita, laajempi valikoima elintarvikkeita, kosmetiikkaa sekä tavaratalon muita tuotteita. Yhdistymisen jälkeen Green Streetistä tulee Suomen suurin ekologisten ja eettisten tuotteiden tavaratalo. Ja tällä tavalla me halutaan tarjota teille entistä helpompi tapa tehdä vastuullisia valintoja. Sekä toivottavasti me omalta osaltamme pystymme vähän vaikuttamaan yritysmaailmaan viemällä sitä vähän eettisempään suuntaan. Eli käytännössä uudistunut Green Street ja sen avajaisviikko alkaa 28.4. Ja tämän avajaisviikon aikana verkkokaupassa tulee olemaan paljon tarjouksia, kilpailuja ja muuta mielenkiintoista nähtävää. Tämä avajaisviikko tulee huipentumaan kierrätystehdas-tapahtumassa Helsingissä, jossa me molemmat ollaan esillä. Eli kannattaa pysyä kuulolla. Ja jos et vielä ole Green Streetin fani Facebookissa, niin kannattaa ehdottomasti liittyä, sillä me tullaan kertomaan avajaisviikon tarjouksista vain Facebookin kautta. Tervetuloa siis tutustumaan uudistuvaan kauppaamme osoitteessa greenstreet.fi. Ja toivottavasti nähdään kierrätystehtaalla. Aika hyvin meni.